Hyvät ystävät, Joensuun yliopiston ja sitten Itä-Suomen yliopiston ajalta, Georgin ystävät ja läheiset, Irma ja Titi. Tänä päivänä dosentti George Malati on lupautunut pitämään viimeisen virka- tai toimitehtävänsä tässä Itä-Suomen yliopistossa. Ja ihan muutamalla sanalla minä voisin pitää 2 tunnin esittelyn Georgeista, ja sekään ei riittäisi, mutta luonnehdin häntä hänen akateemista uraansa muutamalla sanalla. George Malati on syntynyt Egyptissä 1944, valmistunut siellä ylioppilaaksi vuonna 1961, ja jo silloin voi sanoa, että rakkaus matematiikkaan oli syntynyt. Hän on valmistunut Adjunctin yliopistosta matematiikan opettajaksi vuonna 1966, ja hänen pro-gradunsa arabian kielellä käsitteli yläasteen matematiikan oppikirjojen arviointia. Hän aloitti myöskin ensimmäiset jatko-opintonsa vuonna 1969 Egyptissä ja on toiminut yläasteen ja lukion opettajana sekä Aleksandrian yliopiston assistenttina 70-luvulla pitkähkön ajan. Sen jälkeen George Malati siirtyi Moskovaan, jossa hän on vuonna 1977 puolustanut julkisesti matematiikan didaktiikan alan taitoskirjansa uuden matematiikan käsitteiden omaksumisen erityispiirteitä lukioasteella Egyptin arabitasavallassa. Hän on myöskin harjoittanut tuolloin Moskovassa runsaista julkaisutoimintaa venäjäksi. Sen jälkeen maailma vei hänet ja Irman Libyaan, University of Tripolissa. Tripoli oli tämä paikka, jossa hän on toiminut lehtorina, apulaisprofessorina sekä Arab UNESCOn eksperttinä. Ja sitten tietoi tänne Suomeen ja Joensuuhun, ja hän on toiminut vuodesta 1986 Joensuun yliopiston ja sitten Itä-Suomen yliopiston lehtorina ja dosenttina, hoitaen myöskin apulaisprofessorin ja professorin tehtäviä tiedekunnassa. George Malatin jälki täällä Itä-Suomessa ja aivan kansallisestikin on merkittävä. Voisin tästä näyttää kotiliedestä vuodelta 1991 tällainen nuori mies täällä. Ja tämä koko laaja lehtijuttu oli otsikoitu nimellä Joensuussa on löydetty rakkaus matematiikkaan ja sen rakkauden tänne toi George Malati. Hän perusti ensimmäiset matematiikkakerhot tänne vuonna 1988. Sen jälkeen toiminut lukuisissa täydennyskoulutustehtävissä muun muassa yli 10 000 lastentarhan yläkoulun, peruskoulun, lukion opettajille yli 80 kunnassa. Hän on osallistunut aktiivisesti esiopetuksen kehittämiseen, sen perustamistoimintoihin 1900-luvun alussa ja kirjoittanut esiopetuksen ensimmäisen matematiikan opetussuunnitelman. Myös opettajakoulutuksen alalla hänen roolinsa on ollut erityisen merkittävä täällä Joensuussa vuosina 1994 ja siitä aina vuoteen 2004 luokanopettajakoulutuksessa 50–90% opiskelijoista erikoistui matematiikkaan. Hänen työllään on ollut myöskin vaikutusta kansallisen lumaprojektin syntyyn ja voidaan ajatella myöskin, kuten meillä on lukemisen puolella, niin myöskin täällä matematiikan puolella menestyminen ollut PISA-tutkimuksissa menestyskirjasta. Siinä näkisin Georgin kädenjäljen hyvin merkittävänä. Ja myös se, että hänen laaja julkaisutoimintansa, joka käsittää käsittääkseni noin 300 nimikettä, josta 50 on vertaisarvioitu referee-artikkeleita,
niin hänen kädenjälkensä näkyy myöskin lukuisissa perusasteen oppikirjoissa lukiota myöten. 2000 lukua ja ennen sitäkin jo alkaneet kansainväliset tutkimusprojektit ovat olleet laajuudeltaan hyvinkin kattavia, ja hän on ollut nyt 5 mukana, ja käsittääkseni vielä projektityöskentely jatkuu tästäkin eteenpäin. Mutta nyt annan puheenvuoron Georgeille. Hänen jäähyväisesitelmänsä aihe on kasvatustieteen ja matematiikan kasvatuksen kehitys ja näiden kehitysten vuorovaikutus toisen maailmansodan rooli. Hyvä Kari, hyvä ystävä, kiitos suuresti kauniista sanastasi. Minulla on vaikea puhua sen jälkeen. Paljon kiitoksia. Sallitko vain aloitan pari sanaa ennen kiitellä. Haluan kiittää heitä. Thank you very much for coming today. Our guests and friends and colleagues from Czech Republic and from the UCA. Rakkaat ystävät. Aloitan perheestäni kiittää ja sukulaisestani. Kiitos teille kärsivällisyyttä minun kanssani. Rakkaat ystävät, rakkaat kollegat, rakkaat ystävät ja kollegat, rakkaat opiskelijat, hyvät naiset ja herrat. Aiheeni on periaatteessa, minä tykkään puhua ilman mitään lähellä jotakin, mutta nyt mulla aihe on liian iso, että joudun olla lukijaksi. Kasvatustieteen ja matematiikan kasvatuksen kehitys, näiden kehitysten vuorovaikutus, toisen maailman sodan rooli. Lyhyt, ei teidällinen. Lähtöpiste. Kasvatustiede on vielä nuori tiede yliopistomaailmassa. Alkuaskelia nähdään 1100-luvulla. Tilastoja. Vuonna 1980 USA:n yliopistoissa yhteensä alle 1000 asiantuntija työskenteli kasvatustieteen alalla. Vuonna 1910 Saksan yliopistossa työskenteli yhteensä 13 tällä alalla. Nämä asiantuntijat olivat pääasiallisesti filosofian tai historian alalla. Kehitysvaiheet. Sekä kasvatustieteen että matematiikan kasvatuksen kehitys voidaan jakaa kahteen suurin osaan. Silloin jakajana on toinen maailmansota. Kasvatustieteen kehitys liitetään oppimisteorioiden kehitykseen ja yleisesti kasvatuspsykologian kehitykseen. Tästä aiheesta en puhu tämä miksi. Merkittävimmästä kaksi oppimisteoriaa ja niiden luojat ennen toista maailmansotaa. Yritys- ja erähdysoppimisteoria, trial and error. Teorian luoja on Edward Liesrondijk. Teorian hän esitti väitöskirjassaan Animal Intelligence 1800 ja kirjana 1911 Gestalt-oppimisteoria. 6 vuotta myöhemmin vuonna 17
Wolfgang Keeler, tämä herra, vastasi gestalt-teoriallaan kirjassa, huomatkaa nämä ferittoman iksi leikin aina harrastan opituksissa, intelligence, intelligence, prüfungen on antropoiden. Siellä liittyy vastaus. Täällä puhutaan animal, hän puhuu teille ihmisapina. Täällä puhuu intelligence, hänkin pitää intelligence, mutta täällä mittaaminen, testaaminen, tutkiminen. Englannin kielellä hän julkaisi sitä myöhemmin, Mentality of Apes 1925. Erityisiä erehdysoppimisteoria. Siellä 13 kissa New Yorkista. Ja gestalto-oppimisteoria. Siellä on 9 simpansia ja tämä on Tenerifessä. Ensimmäisessä teoriassa avainsana on sana yritys. Merkitsi sitä, että kissa tekee epäloogisia liikkeitä siihen asti, kun jolla keinolla tämä jalka osuu tähän paikkaan ja avaa häkki ja häkkien ulkopuolella leittää odottavansa kalan lautasilla. Mitä ihme yritys ja erehdys tapahtuu? Tämä kissahan katsoo siellä sekuntikello ja katsoo kuinka monta sekuntia kissa ottaa ennen kuin avaa häkkiä ja lähti syömään kalaa. Sitten antaa sama olosuhteet, mitä hän oli nälkä ja tekee uudelleen ja uudelleen ja uudelleen. Ja huomaa, että yleensä, esimerkiksi minä muistan, että kissa numero 12, ensimmäinen eritys oli 160 sekuntia, toinen eritys oli 30 sekuntia. Se on sattumalta onnistunut. Kolmas oli taas 90 sekuntia, mutta sen jälkeen alkaa mennä alas, jopa 7 sekuntia, 12 kissa pystyy avaamaan häkki. Tässä kuitenkin tämä Sulon Daik sanoi, että ei täällä mitään ole, tämä kissa ei tajua mitään, se pelkästään kun se toimii erittäin ja heppää kaikin suuntiin täällä, jää rata siihen aivoihin. Ja tämä rata on tämä neurologinen niin sanottu ärsykereaktio-sidos. Tämä toinen Köhler lähtee hakemaan vähän lähempänä meitä simpansia, laittaa isompaan häkki, laittaa ylhäällä banaani ja katso mitä tämä ihmisapina tekee. Kun meni sisään, se ei tee mitään kuin huomatta, aha, siellä on banaani sinne, missä, mihin pääsi. Siihen katsoi ympäristö heti leitalaatikot. Hänen pituus ei riitä tähän, että pääsi, mutta tämä on, tämä se toimialue ja tämä mitä hän käytännöllisesti tekee, tietoinen, kognitiivinen, hän analysoi ja syntetisoi. Sron Daik, Köhler ja matematiikan kasvatus. Sron Daikia pidetään nykyään kasvatuspsykologian isänä. Ja matematiikan kasvatuksessa pidetään Kien drilliteorian puolustajana, kun hän puhuu siihen matematiikkaan kirjoittaa tämä kirja, Psychology of Arithmetic 1922. Hän kirjoittaa itse asiassa yli 800 artiklia ja 78 kirjaa. Ja vuonna 1917 hän oli ensimmäinen kerta kasvatusalueesta valittu Scientist of the Year. Anyway, Keeler voidaan katsoa olevan kognitiivisten oppimisteorioiden isä ja matematiikan kasvatuksessa meaning-teorian tukija. Harjoitus ei tee mestaria. Vuonna 1929 kansainvälisessä psykologian konferenssissa Sron Daik ilmoitti ollensa väärässä teoriassa. Tämä tunnus koski erityisesti harjoituslaki. Hänellä on kolme lakia, yksi niistä on tämä practice law. Sanoi, että tämä harjoittelu ei ole totta se, joka tuo oppimista, eikö sopii matematiikkaan.
Matematiikan opetuskin vaikutti siihen, että hän teki tämän tunnustuksen. Niin, oppimisteorioiden ja matematiikan opetuksen vuorovaikutus leiditään ennen Sorondaiken väitöskirjan laajaa julkaisemista vuonna 11 ja tietenkin ennen Köhler Gestalten teoria. Matemaatikot perustivat matematiikan opetuksen kansainvälisen komitean, ICTM, International Commission on the Teaching of Mathematics. Tämä oli Roomassa. Komitean presidentiksi valittiin yksi suurimmista matemaatikoista, professor Felix Klein. Muun muassa hän piti saksalaisessa yliopistossa ja koko maailmassa ensimmäiset kurssit matematiikan opetusmenetelmistä tuleville opettajille, ja vuonna 11 yksi hänen opiskelijoistaan väitteli tästä alasta. Tässä yhteydessä haluan esitellä teille löytämäni ensimmäisen suomalaisen, jota voidaan kutsua matematiikan kasvatuksen asiantuntijaksi. Sydämelläni hän on hirveän tärkeä. Hän kirjoittaa näin. Ulkomailla on kuitenkin viime aikoina johonkin määrin päästy selville matematiikan merkityksestä ja siinä noudatettavista menettelytavoista. Hän jatkoi. Ei pitäisi rajoittua pelkkiin ulkoaluettaviin määritelmiin ja sääntöihin sekä mekaanisiin laskuharjoituksiin, vaan siinä olisi tarkoin pidettävä silmällä kaikkia edellä mainittuja kasvatusoppillisia tarkoitusperkäkin. Tämä on Rolf Nevanlinnan sitä tohtori Lars Neuvos Nevanlinna, ja kirja on havainto, matemaatinen havaintooppi. Tekijän on tehty vuonna 13, ja tämä on täydellistä 5 vuotta. Tämän International Commission on the Teaching of Mathematics perustamisesta. Vain 5 vuotta miehen. Vuorovaikutusteorian ja käytännön välillä on olennaista kummankin kehityksellä, tarkoittaa kasvatustieteellä ja matematiikan kasvatuksella. Tämä on hirveän tärkeää, että hypittää vähän aika, koska täällä tuli asia, joka tarvitaan. Matematiikan ymmärtäminen. Kehlerin jälkeen 30-luvun puolivälistä lähtien matematiikan ymmärtämistä tavoitteena korostettiin ja matematiikan opetusmenetelmien asiantuntijoiden päätehtäväksi tuli tehdä se mahdolliseksi. Aloitetaan, että lapset ymmärtävät matematiikkaa. Mutta toinen maailmansota muutti kaikki. Toinen maailmansota muutti kaikkin sekä kasvatustieteessä että matematiikan kasvatuksessa. Suuret kansalliset ja kansainväliset organisaatiot perustettiin heti. Voimakkaat reaktiot poliittisiin tapahtumiin syntyvät. Iskulausiiden käyttö tieteessä ilistyy. Paljon rahaa, jopa satoja miljardia dollaria, annettiin matematiikan ja luonnontieteiden opetuksen uudistusprojekteilla USA:ssa. Suuret kansalliset tietyimet USA:ssa muodostettiin. Miksi juuri toinen maailmansota? Se on se syy. Noin 6 vuotta kestäneessä sodassa kuoli yli 60 miljoonaa ihmistä. Noin 3% maailman asukkaista ja 2 kertaa Suomen asukasluku. Pääosallistujamaat mobilisoivat kaikki resurssinsa, ei vain taloudellisesti, vaan myös tiolliset ja ennen kaikkea tieteelliset. Tieteelliset V2 raketti, traumoja, haasteita ja mahdollisuuksia. Jos V2 olisi ollut
sodan alussa syyskuun 44 kehitystasolla. Silloin tämä V2-lensi, V2-lensi Lontooseen asti 1300 kappaletta, Antropiin lensi 1600 rakettia, Pariisiin lensi 25 rakettia ja niin edelleen. Tämä taso oli sodan alussa ollut. Olisiko maailma tänään erilainen? IK on UNESCO, OECD, Possor Plans kasvatustieteissä ja matematiikkakasvatuksessa, erityisesti uudessa supervaltiossa. Juonne perustettiin 24.10.45, jolloin päätavoite oli kolmannen maailman sodan estäminen. Jo noin 3 viikon kuluttua UN perusti UNESCOn. United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization. Sanoin järjestyksellä tässä on merkitystä. Kasvatuksen kautta kehitetään tiedet. Ja tieteen avulla säilytään ja kehitetään kulttuuria. OEC, Organization of European Economic Cooperation, perustettiin 3 vuotta myöhemmin, 48, ja vuonna 61 muutu OECD:ksi. Tämä European ei ole enää Economic EA, Cooperation EA and Development. Benjamin Bloom, tai Benjamin, tai Ben. Ben Bloom ja Post-War Plans. Kognitiiviset tavoitteet 56, IEE 67, UNESCO IEE, SIMS 29, TIMS 25, PISA 2000 ja PIRLS 2001. Vuodet täällä 56 ja 67 eivät kuvaile prosessia, jolla toimittiin toisen maailman sodan jälkeen, eikä kuvaile sen takana olevat syyt. Miksi? Kyseessä ei ole tämä vuonna 56. Tosi kirja syntyy. Kirja ilmestyi vuonna 56, jolloin Bloom toimittajana johti 5 asiantuntijan komitean. Se on totuus, mutta ei ole koko totuus. Se oli vain 5. Siellä näki tässä, missä oli. Tässä on työ. Kirja on tulos 34 edesvaltalaisen asiantuntijan tapaamisista konferensseissa 4 vuoden aikana. Ja täällä oli ensimmäinen merkittävä post-war-projekti kasvatustieteen alalla. Sodan jälkeen Bloom etsi keinoja, jolla nostaa koulutustasoa USA:ssa. Hän alkaa tätä itse asiassa 48. Taas ymmärtäminen jäi Köhlerin ajalta. Miten niin? Kognitiiviset tavoitteet hän esitti 6 ja toiseksi heti teettämisen tai tietoinen jälkeen tuli ymmärtäminen. Homma kesti hänellä itse asiassa 7 vuotta, koska hän esitti tämä idea ensimmäistä kertaa 48 Bostonissa tässä konferenssissa. Ja 3 kuukautta Albertin kuoleman jälkeen. Albertin kuolema oli katastrofi USA:ssa. Mikä ihme tämä Albert, emme tunne kuin Albert Stein voi olla. Mutta tämä ei ollut se, se oli tämä Albert. Tämä Albert lähti koje, V2 koje, 37 koje V2 USA:ssa. Ja tämä oli ensimmäinen lähtevä eläin tutkimukseen taivaaseen ja se kuoli. Bloom itki aika paljon tästä kuolemasta ja alkaa sitä purkautaa 3 kuukauden jälkeen, miten kehittää koulu, miten etsitään tavoitteet. Toinen hänen tie, PISA alkoi Bloomin toisesta merkittävästä työstä. Tämä on hänen toinen merkittävä tie. Tämä sana achievement
saavutus on sana, joka yhdistää Bloomin molemmat työt. Saavutustasot hän esittää kognitiiviset tavoitteet, mutta täällä lähdetään mittaamaan. Täällä muodostuu niin sanottu International Project for the Evaluation of Education Achievement. Tässä muodostuu suuri organisaatio IEE, joka tällä hetkellä johtaa työtä Teamsissa. Bloom, UNESCO ja IEE. 50-luvun alkuun saakka kansainväliset vertailututkimukset olivat vain kvalitatiivisia ja deskriptiivisella tasolla. Ei mitään kvantitatiivisia. 50-luvun puolivälistä alkaen UNESCOssa etsittiin cross-national valid keinoa, jolla voidaan vertailla maiden koulujärjestelmiä kvantitatiivisesti, jotta osallistujamaat ovat hyödyntää voivat hyödyntää toistensa vahvuuspuolia. Vuonna 1958 Bloom esitti suunnitelman matematiikan opetuksen vertailulle kvantitatiivisesti. Hän teki sen. IEE-tehokkuus ja V2. Bloomin 58 tekemä suunnitelma hyväksyttiin ja siihen suuntaan lähdettiin aktiivisesti ja tehokkaasti niin, että vuonna 59 jo aloitettiin tämä pilottitesti kansainvälisesti. Siinä itse asiassa osallistui 12 maata, niistä on Suomi. Hyväksymiseen ja tehoon vaikutti taas V2. Miten niin? Mihin sitä tarvitaan? Kehitys tällä kertaa nähtiin toisella puolella pelottavana erityisesti USA:ssa, kun Neuvostoliitto laukasi Sputnik vuonna 1957. Se on se siitä. Muuten kaikki kirjat siellä kirjoittavat tästä aiheesta. Ja nimenomaan, miten lähti tämä koko IEE. IEE-testi oli 64, raportti 67, toinen maailmansota V2 ja Sputnik. Berliinin jakaminen ja lisäksi V2 rakettien ja niiden kehittäjien jakaminen. USA ja Neuvostoliiton välillä ideologian ohella oli kylmän sodan syntymisen syy. Pääasiallisesti osaan ja entisen Neuvostoliiton välillä. V2 kokeiltu aloitettiin USA:ssa maaliskuussa 1946 ja Neuvostoliitossa lokakuussa 1947. Sputnikin laukaisu noin 10 vuotta myöhemmin, 4. lokakuuta 1957, oli USA:lla